Hyvää aamupäivää, hyvä seminaariväki. Mä olen joutunut ja me olemme saaneet yhdessä miettiä sitä, että miten ihminen oppii esimerkiksi kokkaamista, eli ruoan tekemistä. Joku oppii sitä lukemalla, joku oppii, että kuuntelee kaverilta reseptin, joku katselee, kun toinen tekee sitä ja oppii siitä. Useimmat meistä oppivat niin, että kokeilevat erehdyksen ja onnistumisen kautta itse koko juttua ja sitten toteavat, että jes, hyvä, tai sitten jotain muita tuntemuksia voi tulla. Näin varmasti on tässä tamperelaisessa lapetyössäkin ollut. Tamperelainen minestronesoppa lähti liikkeelle tosiaankin niin reilu vuosi sitten. Ryhmä perustettiin. Ja niin kuin täällä on monen kertaan todettu, moniammatillinen, läpileikkaava tamperelaisia toimijoita, kuntalaisia, kokemusasiantuntijoita, kolmannen sektorin väkeä ja kunnan työntekijöitä. Ja ensimmäiseksi piti tosiaan miettiä näin, mitä täällä on todettukin, että mitä tehdään. Ohjeistus on aika tärkeä asia ja sitä käytiin monessa kokouksessa läpi. Kuka tekee? Miten jaetaan ne hommat, mitä täällä on, ja pelisäännöt, millä pelisäännöillä edetään. Keskustelu oli ainoa työväline siinä, ja ihmisten tapaaminen. Päädyttiin, että Hervanta-Vuores-alue on meidän pilottialueemme, ja se oli sillä tavalla aika hyvä valinta, koska perhekeskustoimintamallia, kun siellä lähdettiin viemään eteenpäin, oli kaksi erilaista tamperelaista aluetta. Hervanta, tiedätte, 70-luvulta lähtien rakentunut tamperelainen asuinalue ja todella minestronesoppa. Ja sitten Vuores, joka on vähän laihempi soppa ehkä johtuen nuoruudesta vielä tällä hetkellä, mutta että siinä oli omat juttunsa. Ja näitä kahta lähdettiin viemään eteenpäin. Kummassakin näissä pilottikohteissa oli erilaiset asiakastarpeet. Eli soppaa jouduttiin laittaa vähän mausteita sillä tavalla säveltämällä. Voisiko sanoa näin? Tiedätte, että kun ohje loppuu, niin sitä, että no siihen varmaan tuli mustaa pippuria, niin laitetaan sitä nyt vaikka vähän sen. Ja näin tehtiin myös meidän lapetyössä täällä Tampereella. Eli jossain kohdassa jouduttiin miettimään, että ei tämä nyt mene ihan niin, kun ohjeistetaan, vaan pitää vähän ottaa omaakin luovuutta käsiin ja tehdä niin. Tampereella koko lapetyö, tämä on tietysti määritellyt alueen koko. Jos ajattelette Tampereen kaupunkia, yli 230 000 asukasta, ja se, että miten saadaan liikkeelle tällainen ajattelu ja tällainen hanke, niin se vaatii todella monen toimijan yhteistyötä. Ja pientä erikoistumistakin tarvitaan, koska jos ajatellaan meidän Hervantaa ja Vuoresta, niin myös siellä tämä erikoistumisen tarve tuli heti ilmi. Tampereen rakennehan on erilainen kuin monen muun kunnan Pirkanmaalla. Meillähän on pormestarijärjestelmä, toki sitä vähän on muuallakin. Meillä ei ole sivistysjohtaja, niin kuin useimmassa kunnassa on. Meidän palvelurakenteet ovat hyvin monimuotoiset. Käykääpä katsomassa vaikkapa www.tampere-sivuilta avoja asumispalvelujen kaavio, niin ihan näin ammattilaisenakin voi sanoa, että joo, täytyy katsoa aina uudelleen, että kukas ketäkin palvelee. Eli tämä oli se meidän haaste myös, kun teimme tätä työtä. No sitten meillä on esimiesten määrä aika huikea. Meillä on jokaisessa portaassa päälliköitä ja johtajia aika lukuisat määrät. Ja tämä sitouttaminen, mistä tässä puhuttiin, niin sitä ollaan jouduttu pohtimaan. Koska itse ainakin mietin aina, kun sanotaan sana sitouttaminen, mitä tarvitaan, että ihminen sitoutuu johonkin asiaan. Ja se on ollut semmoinen pohdinnan aihe. Sitten meillä on toimijoiden määrä. Pelkästään Hervannan pilottiryhmässä toimi yli 30 ihmistä. Ja kokouksien pitäminen ja porukan kokoon saaminen vaatii ihan oman juttuunsa. Tavat järjestää palveluja. Tamperelaisen monimuotoisen hallinto- ja organisaatiojärjestelmän kautta niin palvelujen järjestäminen meillä on toki hieman erilaista. Mutta kaikesta huolimatta niin voisi sanoa näin, että paljon on opittu. Ja se, minkä tiedätte varmaan, oli nyt sitten lape, eli ei, ne on yksi tiedonkulku. Jokaisessa organisaatiossa nyt, kun kysytään, että no mikäs täällä ei toimi tai mikä on kehittämistä, niin se on se tiedonkulku. Ja mä luulen, että tämän maailman aikaan sen saaminen kuntoon niin vaatii, tai voiko sitä koskaan saada 100-prosenttiseksi, niin vähän epäile. Mutta yritys on hyvä.
Toinen oli sitten, mikä tässä nousi, oli tämä johtaminen. Johtuen näistä rakenteista, kuka johtaa ketä, mitä saa kehittää, missä ja mistä saa luvan, että voi tehdä niitä asioita. Meillä on iso määrä innostuneita ihmisiä tekemässä tätä asiaa. Ja senpä takia meillä, niin kuin Marja tässä totesi ja Hanna, meillä riittää vielä ainakin tällä Tampereen LAPE-työssä paljon tehtävää. Mutta sellainen asia, mikä sitten on toisaalta helpottanut, on ollut tuttuus ja se, että ainakin itse luotan tamperelaisissa organisaatioissa kanssatyöntekijöihin. Eli yhdessä on helppo tehdä ja aina sieltä tulee joku uusi henkilö mukaan, mutta että jotenkin nämä pinnat ovat jo kohdanneet ja niinpä tämmöisessä muutosohjelmassa ja sen eteenpäin viemissä on tärkeää, että kaikki ei laita roskakoriin, vaan ne vanhat hyvät rakenteet, mitkä on toiminut, otetaan ne mukaan siihen soppaan. Esimerkiksi kasvisliemi on erittäin hyvä juttu lähteä minestroneen tekemään. Tässä on vähän sama juttu, kun me ollaan Tampereella lähdetty rakentamaan, että pidetään niitä hyviä jo, ja niinhän me kirjasimme niitä aluksi. Toinen on luottamus. Täytyy voida luottaa kavereihin, kun tekee yhdessä tätä hommaa. Ja tärkeintä on aina ollut se, että vähän väliä olemme joutuneet kyllä palaamaan ihan perusasioiden äärelle, eli miksi tätä tehdään. Eli se, että kyllä kokouksia pidetään ja juttua riittää paljon, mutta sitten aina se, että me teemme siellä kentällä koko ajan työtä ja mitä me niistä otamme mukaan aina näihin pilotteihin ja kehittämiseen, niin se on äärettömän tärkeää keskustelua. Me emme voi tänä päivänä tehdä, emme Tampereella ja epäilen, että ei monessa muussakaan kunnossa samalla lailla kuin ennen. Ja se johtuu siitä, että asiat meidän ympärillä muuttuu. Ongelmien, sanotaanko, laatu on toisen tyyppinen kuin vaikka 20 vuotta sitten. Tai digitalisaatio, joka tuo sen, että meidän pitää oppia tulemaan toimeen sen kanssa ja elää ja ottaa se hyödyksemme eli rengiksemme. Muutoksessa on aina tietysti sitten se, että muutoksen sietäminen. Tuolla, missä mä itse työskentelen, eli varhaiskasvatus ja perusopetus, niin muutoksen eteenpäin vieminen on tällä hetkellä, voisi sanoa, pysyvä tila, koska me joudumme, saamme seurata sitä, mitä yhteiskunnassa tapahtuu, ja ottaa niitä tietenkin mukaan meidän näihin erilaisiin suunnitelmiin. Mutta täällä Tampereella, ja niin mä epäilen, että kaikkialla muuallakin, tavoitteena on kokonainen ihminen, ja mä itse ajattelen näin, että hyvinvoinnin perustana on turvallisuus. Ja eräässä vihkosessa, joka mulla aina kulkee välillä mukana, niin siellä sanottiin näin, että kun tehdään tätä työtä, tehdään siellä Hervannassa, Vuoreksessa tai missä tahansa Tampereella tai muussa kunnassa, niin älä tee aina jotain tärkeämpää. Mä aina sanon, että tämä on tärkeämpää kuin tämä. Koska tärkeintä kai tässä työssä, mikä LAPEen liittyy, on se ja ne ihmiset, jotka olevat sinun lähelläsi. Ja sen lähiympäristön rakentaminen niin, että se luo sen turvallisen ilmapiirin ja osoittaa sen, että tämä elämä ja ihmiset ovat tärkeitä meille. Niin sen mä näkisin tämän ydintehtäväksi ja meidän täällä, niin kuin tässä LAPE-työssäkin, että ei unohdeta kaikessa innostuksessa sitten sitä ydintä eli ihmistä.